Niin kuten muistatte, niin me oltiin viimeksi tuo Senin linnakkeessa ja siellähän tuli mukavasti selkään. Siis silleen niinku... se oli semmoista niinku masokistista kivaa. Oho. Meillä on jäänyt tähän tietysti niinku... Mitä saimme? Nollan. Voi ku kiva. Ja nyt sitten... Kaveri otti hieman vahinkoa tosta ansasta nyt. Okei, okay, toi on ehkä... ...ei ollut tarpeeksi viiksua. Ah, niinpä tietysti. Nyt kun tulee kaksi kerralla kimppuun, enkä mä saa tiputettua tota ansalla nyt toista, niin sitten ollaan... No, pitää keksiä joku toinen taktiikka. Ei siinä kai muuta. Sen kummallisempaa. Feet. En ymmärrä, mitä täällä yritetään nyt sanoa. Ja kärsimys jatkuu. Näinhän se on ihan totta. Valitettavasti mä en jostain syystä saa nyt tota... Okei. Okay. Joo, pysykki siinä. Kamera muuten blokkaa sielujen määrän. By the way. Joo. Tässä muista, minkä takia mä pistin sen tonne noin. Se oli joku peli ja joku syy. Eipä näitä niinku hirveesti olekaan. Että niinku... Siinä mielessä niinku... Et menetä mitään. No okei, kyllä noista ihan kohtuullisesti tulee sieluja. Ananas mehut vaan naamaa ja minuksi. Tää on tää paikka. Voisin ton tuolta. Tuo alakerrassa oli yksi. Yksi tota noin tollanen... Yksi tota noin niinku ovi mikä... Terve menoo. Tietysti mä voisin tehdä tämmösen tiedusteluoperaation, että...
Mä yritin... Mä... Oho! Pyy. Aha. Ei onnistunut. Ei ihan onnistunut kyllä. Siellä onkin kaveri. Näytät olevan offline-tilassa. Pistetään kunnolla tuohon toiseen näyttöön. Jaha. Täällä on taas näitä potteja. Noin. Niin kuin todettiin, niin tällä puras peppuja se oli liikaa, joo kyllä. Niin siis, joo, tällä kanavalla ei myyntiä tai mainostusta, ellei mä saa siitä jotain rahaa, rahallista hyötyä. Se on sääntö. Siinä oli tikkaa ylös, eli toi on varmaan se tyyppi, mikä joskus hiippailee sivusta tota noin niinku. Hauskasti se renderöi noi panssaripuuttua taustalla vasta, kun mä astun oven rajan yli. Ha. Ai mukavaa sosu tolla. Mä en tiedä miksi toi löi ohi. Ha. Ei oo render distancesta kyse. Tää on ihan niin kuin striimaamisesta, että miten objekteja ja asioita striimataan. Eli siis sulla ei kaikki roska näkyvissä ja koneen muistissa ja viemässä kaikkea mahdollista kapasiteettia. Tää on selkeästi uusi alue alkaa tästä näin, että tässä vaan niinku... Kaikki tommoset objektit, niin vasta sinä vaiheessa, kun mä oon linnakkeen sisällä. Oho. Yritit olla ovella. Ei se mitään, niin mäkin yritin olla ovella. Yllättävän hyvä kilpi oli. Siitä. Se vaan löi tosta läpi. Erikoinen ratkaisu DV:ltä. Ei se... Toi on niinku taas vuolamoottoriin liittyvä limitaatio. Et siis se lataa itsensä koko senin... linnakkeen koko roskan nimenomaan tossa kohtaa. Muistista ottaa. Ja poistaa muistista jotain muuta tietysti.
Tässä taistelu vaan tarvii parempaa ajatusta. Värimaailma muuttuu, kun ottaa askeleen eteenpäin. Joo, näin se on. No vaan, siis se on, tää on, aha. Mulla on kaveri kainalossa. On muuten epämukavan mittainen toi kaula. Niin, joo, ei siis se on tekninen limitaatio tai ominaisuus tässä näin. Ja sitten niinku ne on vaan päättänyt vetää tähän heti tason alkuun, siis tasosuunnittelija on tälleen näin tehnyt, että tässä tulee heti taistelu. Tietysti ne on saanut sen verran sulavaksi, että niin kuin se on vaan tuommoinen kosmeettinen. Eli ne on luultavasti preloadannut osia tasoista niin kuin jossain vaiheessa, että sitten kun mä menen, niin kytketään vaan päälle. Mutta että joo. Mikähän moottori tässä Dark Soulsissa oli muuten? Täytyy vilkaista. Fyre Engine. Free to use game engine from Sony Interactive Entertainment. Eli niinku tää on itse asiassa ilmaislevityksessä oleva moottori. Tää vapaasti käytettävä. 2008 julkaistu. PS4 tukeva. Okei. Mielenkiintoista. Sitten tarkemmin en osaa sanoa, että onko toi joku... Mitä nyt sanotaan? Esimerkiksi onko se Unreal-pohjainen? Johonkin aikaan kaikki pelimoottorit oli tyyliin, että ne... Noni, kaveri alkoi. Vähän kaikkien pelimoottorit tuntuu olevan niinku... Miks sä oot huono? Sä oot mennyt sen titaanin niinku lyötäväksi. Se on käynyt, pistänyt päänsä sinne ja tonne nojaa ottanut dunkkuun. Joo, ei siis johonkin maailman aikaan oli sillä, että tuntuu jatkuvasti, että kaikki pelimoottorit on vaan Dark Soul, Unreal Engineen pohjautuvia, mutta se on ensimmäisiä niinku tämmösiä moottoreita ollut, mitä on ollut isommassa levityksessä ja saanut vähän ilman kallista lisensointia käyttää muutkin. 90-luvun puolella pelin kehittäjien piti koodata omat pelimoottorinsa. Joo, mä en halua. En halua nyt ottaa ton kanssa yhtiä. Vaikka siitä saisi tietysti jotain kivaa. Illuusio seinä edessä. Jotenkin arvasin, koska siitä näkyy toi teksti läpi. Imminent up. Ahaa, okei, selvä. Toi käärme on, joka tulee on heikoilla hipoilla sun niskaan, kun on pakko olla joku bugi, koska boksilla ei kertakään käynyt meikäläistä. Varmaan joo.
tai sitten se vaan ne on niinku lähtökohtaisesti jonkun lyönnin tiellä tuossa noin. Onpa se iso kaveri. Tosi joku tosi hassu teksti. Try jumping, joo ei kiitos ennen. Montako nilkkausumaa tarvitaan, että tyyppi kuolee? Eiku tää oli sekin sama kaveri, joka avasi tän portin. Mä tapaan sen kiitoksena siitä. Tuliko väsy olla? Okei, ymmärrän, sä oot vaan portin avaaja. Mä en ihan yhtään tiedä kyllä, miksen mä ottanut tossa äsken osumaan. Ja titaniittia. Giant head. Siinä oli metrin päässä. Otetaan vähän maisemia. Tuolta me tultiin. Tuossa on toi torni. Tuon veljekset. Siinä on keihäitä muurilaisia, joku vihollinen vahingossa tänne sattuu kiipeämään. Try jumping. Joo, en mä taida ihan... Ei täällä näyttänyt ainakaan olevan... Hetkinen, tuosta pääsee johon. Tuommoinen sisäpiha. Haa. Näyttää vähän turhalta. En tiedä. Semmonen taistelu, joo. Tämmönen vaan, että mä puukotan sitä takapuoleen. 5 tonnia. Paljonkohan mun tarvii? Tasolla on lähempänä 10 tonnia nyt. Valintoja. Kun ei oikein voi pelata varman päälle tässä pelissä. PS3 on varmaan on nopeampi tuo tempone. Selkeesti. Mua ei kiinnostais tota 5 tonnia vaan menettää.
siinä on semmonen pikku juttu. Sitä me saadaan kohtuullisen helposti alas. Silloin kun mä osun siis tietysti. Niin, joskus ihan kirjaimellisesti siis menee alas. 500. No, täytyy varmaan... Joo, työnnä näijän sillalta nuolilla. Nihtkutan sen takaisinpäin. Mutta onneksi meillä on sielu ja kasa, niin mehän voitaisiin ottaa se Dexa-leveli niin ihan vaan sieluja käyttämällä. Nyt aina 9 000 tällä hetkellä. Okei, vasta tulee noinkin hyvin. Ja Dexasta puhuttiin, että se olis. Ai se oli jo lähempänä 12. Selvä. Selvä. Mulla on ehkä vähän semmonen tapa, että mä hamstraan näitä tavaroita, jos mä olen ihan, ei oo tuttu peli, niin... Instrina vaan. Endurance. Niinku dexterity siis. No niin. Niin se on se pikkasen noussut. On se, kyllä se paremmin nousee Dexaan sijoittamalla kuin Strenaan. Niin tää on jopa... Joo, 5 pojoa iso, mutta hyvä, että joku katsojista, niin... Kannattaa tosiaan nostaa nyt sitä. Tää on sillä vielä sillä, että mikä maa, mikä valuutta. Laka itse asiassa nuolet loppua, tai onhan niitä vielä semmonen iso kasa, mutta... Kerran tuli ostettu ihan järjetön läjä noita noin, niin onneksi. Onneksi ostin, koska niistä on ollut yllättävän hyvä hyöty.
nuolet kuluu nimenomaan ekaan läpipeluuseen. Joo, jousipystyllä tuli juustotettua paljon. Uskon tämän ihan täysin. Nähdäänkö mitä tuolla alhaa tapahtuu? Ei me varmaan. Eikö se osunut? Ei sitten osunut. No. Meillä on vähän oudot nää osumapaikat aina välillä. Se oli nättiä. Kuulen tömps ääniä pikkasen. Jotkut sitten antaa odottaa itseään. Tää muuten minkälainen peli, niin kun jos pelaa ihan loitsivalla hahmolla? Onko se niinku... Kun mä voin kuvitella, että tää niinku helpompi ainakaan olisi. Siis niinku millään tavalla. Toi tyyppi tippu tonne alas, niin se on vaan... Ymmärrän. Tää oli huono päivä. Elikki ei. Ah, siellä oli toi toinenkin kaveri. Velhoillaan riskittömämpää. Niin, onks ne niinku käytännössä siis pitkän matkan hyökkäyksiä nää velhojen loitsut sitten, et sä vaan niinku kaukaa juustot kaiken. Niinku kilpi toisessa kädessä ja loitsu toisessa. Suurin osa on, mutta ase- ja kilpibuffeja ja muita hauskoisemmin vähentää fall damagea menekä näkymättömäksi jne. Näkymättömäksi muuttuminen voisi olla aika jees tässä pelissä, jos se oikeasti auttaa. Haluaisin vain muuttua näkymättömäksi. Tuo kuulostaa ihan eri peliltä sitten niinku...
pelaaja onkin. Ehkä sillä on iso, liian iso häntä ja pää, niin se ei oikein pysty noita tikkaita kunnolla kiipeämään. Tönnä se itsensä tikkaiden yläpäässä alas tai jotain sinne päin. Ouch. Luulin, että olin turvassa, mutta en ollutkaan turvassa. No, kiivetään tänne ylös sitten. Jos nyt ei oltais huonoja. Niin sitä voi tietysti aina yrittää tietysti, mutta ei voi ikinä. Ikinä luvata. Mä en tiedä miksi toi huomas, mutta... varmaan näköjään ei loitsut ikinä lopu. Uudelleen pelattavuutta, kun moni on puhunut bildejä. Se on kyllä ihan mahdollista. Ei, nyt meni huonosti taas. Ouch, terve taas. Se on 3 000 noitten kanssa. Sieluja saa aina lisää, jos on lähinnä se grindauksen määrä ja laatu ja paljon siihen haluaa käyttää aikaa. Mä pahus nyt nämä molemmat kolmas. Päästiin staminan loppumaan. Ja nyt pistin itseni nurkkaan. Tää on oikeastaan... Täytyy sanoa, että... Well played. Niin se oli se Ring of Sacrifice oli kans. Ei ole. Ring of Sacrifice, mistähän sen olisi saanut? Et on vielä löytänyt. No ei oo tullut ainakaan vastaan. Kaikki semmoset, jotka helpottaa peliä, niin niitä tuskin saa.
ihan alussa. No okei, nää on ihan hyviä sormuksia, mitä mulla tällä hetkellä on käytössä. Mä en tiedä, mistä se Ring of Sacrifice edes pitäisi löytyä. Firelink Shrinein lähellä on yksi. Se on muuten ihan mahdollista. Mä en ole nimittäin niin kuin käynyt sitä ihan niin kuin harjalla läpi. On vähän ongelmia tuossa tikkaassa selkeästi. Mitä toi Ring of Sacrifice itse asiassa tekee? Niitä on muutama tässä pelissä. Taas ihan täysin väärin arvioin tuon etäisyyden tuossa. No ainakin tää on hyvä, että se ei välttämättä niinku... Se jää sille tasolle, missä se on vaan ollut ennen kuolemista. Tätä ei varmaan saanut mitenkään tuota... Okei, mulla ei ole crossbow-potteja. Mä varmaan totakaan osaa tehdä. Voisin kuvitella näin. Kyllä kokeilu, mutta ilmeisesti Dual Wieldingkin on juttu tässä pelissä. Menee rikki käytön jälkeen. No siis se on ehkä semmonen, että mä käyttäisin tollasta vasta sitten, kun mulla on ihan oikeesti törkeen paljon näitä. Et siinä vaiheessa, kun mulla on tosi vähän sieluja, niin en mä välttämättä vielä silloin käyttäisi. Taktiikkapalaveri. Mä voin tuon ampua, mutta mulla taitaa olla sitten melkein niinku nuolet lopussa sen jälkeen. Tästä. Tää on vähän huono kulma kanssa. Ampua yhtään mitään. Joo. Ei kannata myöskään ottaa osumaan.
vein itteni taas vähän huonoon paikkaan, mutta... Siinähän irvistelet. Tuossa taisi olla ansa ihan edessä. Lamberge löydy. Katsotaan sitten heti uusi ase. Tää on... Okei. Oikee Flamberge ei ole ihan noin käyrämiekka, mutta se on ilmeisesti ihan oikee juttu. Terän liuuttamista yritetty vähän estää tommosella. Liekkimuotoilulla. Kivasti näitä tökkimisaseita täällä. Joitakin oikeita aseita, jotka on ihan oikeesti sellainen fantastisen näköisiä, että... Kuolleet käärmeet näyttää vähän hassuilla. Okei. Okay. Be wary of trap. Ai niin, se oli toi. Pystyks mä? Joo, pystyn. Mut en pysty niinku... En pysty ilmeisesti peruuttamaan. Ja pitämään kilpeä edessä. Vahva ehkä. Flamberge on mitä ehdottomammin. Ehdottomasti deksaa se. No niin, päästiin vähän eteenpäin. Tää näyttää muuten vähän... Arevasi! Tää on tämmönen joku japanilainen suunnittelija käynyt Panchiko-hallissa ja todennut, että hei, tuolla voisi olla kiva, jos siellä juoksis niinku näitten Panchiko-pallojen niinku kuulien perässä myöskin tyyppejä. Joo. Tästä ei haittaa se, että mä oon tässä näin juoksemassa karikuun. Mimikri ahead. Mimikri on miimi. Se on kuollut tyyppi arkunenessa. Olen epäilevällä kannalla. Be wary of mimikri. Okei, uskotaan, että sä oot miimi. Flyer ahead. Fishi. Pääseekö sinne alaskin?
Dark Souls. Hauskempaa kuin hermosikestä. Joo. Miten joku on päässyt kirjoittamaan teksti? Does not open from this side. Miksi? Aini menee sivulle. Lever. Tarkoittaako tämä sitä, että joo, osa noista reiteistä on turvallisia? Beware of trap. Niinpä tietysti. Mistä se ampuisi? Tietysti voisi olla toisenlainenkin ansa. Avaa ihmeessä chestiä. No en varmasti avaa. Ah, siellä on joku ottaa damage. Ouch. Jollakin ei ole kovinkaan kivaa tuolla tällä hetkellä. Jos mä haluan tiputtaa kiviä tyhjyyteen, niin siitä pääsee. Ai, tää oli tämä reitti, joo. Nyt tosta pääsee ehkä vähän helpommin. Aha, joku kuoli. Tossa on ansa, eli sinne todennäköisesti pitää mennä, koska siellä on ansa, koska muuten sinne ei pistettäisi ansaa. Toisaalta tää on Dark Souls, joten saattaa... Tuo irvistelee tuolla. Eli. Aa, niin tuossa seinässä vasemmalla on noita ansoja. Jos mä nopeasti rouvaan näin, niin miltäs tuntus? Praise the sun. Joo, praise the sun. Joku on ollut hyvin iloinen, että on päässyt tänne asti linnakkeessa. Tämä on kyllä Miyazaki kattonut Indiana Jonesia ja tätä leviä suunnitellessa. Ansat, vierivät kivet ja käärmeet. Joo, tää on ihan selkeästi ottanut siitä kans mallien Indiana Jonesista hyvin vahvasti. Imminent fling! Ymmärrän. Katsotaas mahtuuks noisten välistä, ei noista muuten. Tästä täytyy kerralla päästä läpi, eikös? Tossa nimittäin ei tänä... Ei kun on! Vai onko sittenkään? Ei näitten välissä taida olla tilaa pelaajalle. Toi vaan kattelee tuolla ylhäällä, kun sen kaveri tapetaan. Selvä.
Try jumping off. Tää näyttäisi joltakin nopealta reitiltä alakertaa. Tuo näyttää ihan siltä niinku sillä olisi joku suunnitelma. Joku hie... Noni. Mä arvasin, että sinut oli triggeröity näin. Tää on niinku niin perinteistä tasosuunnittelua, että... Be wary of left. Ah. Varo vasemmistoa, siellä on vasemmistoliiton edustaja. Hyvin ajoitettu. Kuulen jalkojen ääniä. Oliko se minä? Sinulla on minä. Toi on iso kaveri. On avulia täällä pelaajien viestit, ei pelkästään semmosia, että hyppää kielekkeeltä pois. Ihan hyvät saunapelit on ollut tän jälkeen. Alkaa pikkuhiljaa haltsaamaan toi ja sinne jäi nyt kohtuullisen pitkälle niinku kasasieluja. Täytyis vaan päästä sinne. Mä kohtuureilen reilusti. Paitsi että se yksi reitti on nyt, siinä ei ole kiviä. Eli se on ihan jees. Peekaboo. Toivoisin vaan joskus, että tulette yksi kerrallaan kimppuun. Ei sinä, mulla on täällä käyttämätön ansa sulle. Tuosta ansasta nyt ei ollut kyllä mitään hyötyä. Täytyy vain nyt pungeta eteenpäin sitten. Mitä? Kaverilla kävi sit tuuri. En saanut työnnettyä sitä. Yritin työntää sitä tosta alas. Ilmeisesti oli tota noin niin... ajotukseksi. Ja se lähtee takaisin kävelle. No niin, ja se kuoli siihen. Joo, niinpä tietysti. Jätään taas.
potkulla olisi voinut onnistua. Joo, mutta potku ei oikein niin siis... Potku ei edelleenkään onnistu. Ei tällä ohjaimella. Se on niin törkeen... Ja mä oon tätä aika pitkään harjoitellut itse asiassa. Niin se on niin törkeen vaikee tällä ohjaimella saada aikaiseksi. Ja mä en rupee vaihtaa näppäimistöön, koska sitten asiat menee sekaisin. Niin ei se potku nyt ei ole vaan mun arsenaalissa tällä hetkellä. Sitten siihen tuli käytettyä jonkin verran itse asiassa aikaa. Ja jos ei se ole kohta... Oho. Joo, Sparta olisi ollut just tollaiseen paikkaan, se onkin tarkoitettu, mutta kun se pitäis tehdä silleen, niin et keskittää ensiksi ohjaa ja sitten niin tehdä oikeaan aikaan tota isku, niin ei vaan onnistu tällä ohjaimella. Tää on ehkä vähän vanha ohjain, toisaalta niin kuin, tai sitten mun pelityyli on sillä, että sekään ei välttämättä sillä sovellus siihen. Okei. Nyt ei tarvinnut kikkailla mitään. Puoliksi tapettu pitää hoitaa. Mä en tiedä, miksi se meinaa lähteä aina alaspäin ja sitten tulee kuitenkin ylös. Joo, nuolellahan ne saa kääntymään, että... Se saattaisi hyvinkin toimia. Esimerkiksi tässä tilanteessa. Ei. Se on jo kiinnostunut musta. Ansa ampui. Ansa ampui siihen viimeisen laukauksen. Niin joo, täältähän tulee nykyään kiviä. Ei
Eli tuomme olemme avanneet itse asiassa uuden etenemisreitin tuohon. Myöskin. Kuvittelisin näin itse asiassa. Tää on sillä lailla täällä näin, miksei täällä kulje... Tää oli vaan täällä varastossa, varastonvahtiina. Varastonvahtilisto. Mä en kyllä nähny, miksi toi kaatu tossa äsken. Ei, no ai niin se ansa. Ai niin siinä oli ansa. Ei yhtään unohtu. Nää unohtuu nää asiat. Pahus. Tuli nuoria vaan selkään. En tiedä ihan, onko Optimi saunapeli, siis saunan jälkeinen peli, niin kuin tämmönen Dark Souls, missä hikoillaan vähän lisää, koska on jo menettänyt nestettä paljon hikoilemalla saunassa, mutta en tiedä. Niin. Laukasin sitten oman ansa. Ennen saunaa. Niinpä, joo. Ei, siis siinä on toista peliä. Striimaan kuitenkin ennen saunaa. Riippuen tietysti niin kuin viikonlopusta. Tänä viikonloppuna mun piti olla menossa tänään, mutta suunnitelmat muuttuu ja no, tässä sitten striimataan peliä. Koska miksi ei.
Hyvä. Red button spammi, joo. Se on ihan tehokas. Se on, että jos ollaan niinku lähietäisyydellä sitten sitä. Jos taas mä haluan kaukaa, niin sitten mä tuun pistolani. Nyt rupes menee huonommin. Alkaa tulee virheitä, joo, se on. Se on totta, sille ei oikeastaan voi mitään väsymisellä. 1,5 tuntia jo pelattu melkein kohta, niin. Mutta siis on päästy ainakin eteenpäin, eli siinä mielessä voisi sanoa, että tää on ihan onnistunut peli. No, täytyy vielä vähän moukuttaa noita ja sitten niinku. Niin on nää pylväät ei periaatteessa. Ei periaatteessa suojaa niin paljon kuin ne kuvittelis, että ne vois suojata. Tuo kaverin stance enemmänkin on se, mikä vaikuttaa siihen, että mitä menee läpi. No vähän hassuja tilanteita välillä tulee, että ei ole niin kuin ihan niin. No tää nyt tän onnes tässä. Ei ihan niin tunniin. Semmoset osumat, mitkä sä kuvittelisit, että osuu, niin ei välttämättä osu ja toisinpäin sitten, että kollisiot on vähän niin ja näin. Seuraavalla Bonfirellekin. No oli se aika lähellä siis. Siinä mielessä, että nyt on jonkinlainen hajatelma siitä, että mihin ne vois olla. Nyt vaan käydä kääntämässä ne. Se on sillä sen näköinen, että mä unohdin jotain lähennepä takaisin. Ei kun tuolla onkin vihollinen, mun täytyy hoitaa liskovelvollisuuteni ja. Tässä nyt äsken kuvittelin, että se on jo kuollut, kun se ei ollut vielä kuollut.
Bonvoyage. Eli joko työntää sen tuon ansaan tai sitten tiputtaa sen pois, se kumpikin tuntuu toimivan ihan hyvin. Nää muuten stakkeroituu ihan eri tavalla kuin noi isommat sukulaisensa. Mitäs tuolla on alhaalla? No, siinä on tota noin niin... Voi laita liskyä joku tyyppi, joka on menettänyt toivonsa. Aa, ja tuolla on niinku... Sankarin sielukyviä kaiken lisäksi. Tuostahan pääsi sitten sieltä tiputtaulumaankin varmaan. Jos haluaisi. Älä nyt. Niin on sen pallot on vetänyt sen niin liukkaaks, että... Selvä. Jostain syystä tää ei nyt halua puhua. Selvä. Ei sitten. Pitänyt vaan juosta varmaan. Tulle kyllä pitäisi pystyä puhumaan. Niin, mutta kun siis mä menen tähän viereen ja painan A:ta, niin ei... Ei toi. Ei näppäimistö. Ei toimi. Nope. Ei tullut mitään reaktiota, joku bugi tai vastaava. Shotel löytyy. Tight spot. On. Onhan se. Täytyy myöntää. Kuosti saattaa pukata. Kaikki on ihan mahdollista. Okei, mitäs jos ei nyt tällä kertaa kuolta saansa? Mulla on semmonen niinku... Tämmönen niinku kaino ajatus, että...
Tämän muistin sentään. Hetkinen. Okei, eli se ei tallenna sitä jostain syystä tätä. Ei kun, niin kun näin, nämä menee joka tapauksessa. Huolimatta siitä, että mitä on yläkerrassa käynyt painamassa. Seuraamme visuuta Punchik-palloa. Tämä on epäilyttävä tämä hissi, kun siinäkin on verta. Aina kun liikut tuosta käytävästä, se ruvetaan sträkkään sua, kunnes käännä tulleen vikusta. Siis kuka rupee sträkkäämään? Ja mitä tuo yläkerrassa on? Selvä. Uteliaisuuteni on tyydytetty. Ei ollut mitään kivaa yläkerrassa. Tosta ei päässyt. Tämä on kyllä niin Indiana Jonesia, että tulee olla. Himmelsling. Haistakaa te kuulkaas. Joo. Miksi tuli kolme? Triple kill. Tämä ei ollut suunniteltu juttu. Okei. Okay. Oli hauskaa. Oli kyllä melkoinen peli tällä kertaa. Joo, melkein tuli noutaja. No, noutajahan tuli, koska kyseessä on Dark Souls-peli. Kiitos mielenkiinnosta. Mä pidän pienen tauon ja sitten myöhemmin tänä illalla makkia. Ja ehkä jotain muutakin saa nähdä, mutta ainakin makkia lupasin, että testaan ainakin sitä, että minkälainen se on ja kenelle sopii ja näin edespäin. All right. Kiitos mielenkiinnosta ja katsomista.